No niin, tänään jatketaan Minecraftia. Ja mulla on sellainen ilmoitusasia nyt tähän heti alkuun. Että mä lähden kesäksi tuonne Espanjaan. Niin mä oon koko kesän siellä. Niin silloin ei tuu video. Kesän jälkeen vasta. Että joo. Tehdään se puketti tästä heti alkuun. Mulla on 2 keleä. Elikkä me jatketaan, mä en tallentanut sitten ennen kuin me pelattiin, kun me kuoltiin niin monta kertaa. Me jatketaan nyt tästä mihin. Niin kuin normaali. Haja! Missä se on? Apua! Nyt mä en näe niin. Apua. Äkkiä tänne vuotesessa. Mä pistän vähän ääntä niin kuulla tätäkin. Miksi tästä nyt kuuluu? Ups. Sori, mä joudun katkaiseen, mutta niinku kohta mä teen heti toisen jakson tähän perään. Mulla on vähän teknisiä ongelmia. Niin heippa hetkeksi.